Joo, mun nimi on Roope Näsi ja mä oon täällä Maanmittauslaitoksen paikkatietekeskuksella tutkijana. Sain just tuossa joulukuun puolessa välissä tällaisen väitöskirjan nyt sitten aikaiseksi ja se on nyt itse asiassa jo hyväksyttykin ja hieno saada tällainen iso urakka loppuun siltä osin. Väitöskirjassa tutkittiin noiden drooniaineistojen hyödyntämissä maa- ja metsätalouden sovelluksissa. Ne metsätalouden sovellukset oli tässä tapauksessa toi puulajien luokittelu ja sitten noiden kirjanpainajatuhojen tuhojen laajuuden luokittelu. Kaikkiaan lähtee sitä, että me ensinnäkin kerättiin sillä dronella aineistoja. Meillä oli erilaisia sensoreita, meillä oli tällaisia ihan tavallisia RGB-kameroita ja sitten meillä oli tällaisia hyperspektrisensoreita, jotka kerää monella aallonpituusalueella näitä aineistoja. Ja sen lisäksi meillä on sitten monien yhteistyökumppaneiden avulla, muun muassa Luonnonvarakeskus, Helsingin yliopisto, ollut tässä hyvänä apuna, jotka tuottaa sitä vertailuaineistoa. Joo, eli nämä meidän laitteistot, eli nämä kamerathan näkee tosiaan sitten, mitä siellä esimerkiksi siinä puussa tapahtuu. Eli jos se kirjanpainaja nyt menee iskee sinne puuhun, niin se on siellä puun ja kuoren välissä ja estää sen puun nestevirtaamia tai haittaa sen veden saantia. Ja sitten ne alkaa näkyä sitten sillä latvuskerroksissa esimerkiksi tällaisina värimuutoksina. Ja vaikka harsuutumisena esimerkiksi nelosia alkaa tippumaan ja näin edelleen. Ja sitten tosiaan tätä muutosta siinä puussa pystytään sitten seuraamaan sen drone-kuvien ja spektrin avulla. Ja tosiaan joissain parhaissa tapauksissa jopa sellaiset ihmissilmään näkymättömät muutokset siinä spektrissä voidaan jo havaita ja päästä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa käsiksi niihin puihin, jotka on vahingoittuneet. Ja sitten oikeastaan miksi meidän pitäisi päästä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa käsiksi niihin puihin, jotka on vahingoittuneet, niin on se, että ne pystyttäisiin poistamaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, ettei ne leviäisi sitten vaan entistä enemmän ja tuhot kasvaisi. Pahimmissa tapauksissa ne voi ottaa koko metsän ja jossain Keski-Euroopassa esimerkiksi ne niin tekeekin, mutta Suomessa ne usein kuitenkin menee vähän puittain. Eli yleensä ne kirjanpainajatkin on sellaisia fiksuja. Ne ottaa ensin uhrikseen sellaisia pikkusen jo jostain syystä heikentyneitä puita. Mutta sitten kun niiden joukkovoima kasvaa, niin sitten ne voi alkaa iskemään ihan täysinkin terveisiin puihin ja se voi olla tosi kohtalokas sille koko metsälle. Olen ollut onnellisessa asemassa tämän väitöskirjan suhteen, että näillä tutkimuksilla on joku suora yhteys johonkin käytäntöön. Itse harrastan suunnistusta ja tykkään metsistä ja kaikista, niin sekin on hienoa, että noissa metsäsovelluksissa, mitä tässä on käytetty, niin on sellaisia suoria käytännön sovelluksia. Tutkimushan ei koskaan pääty, että tämän väitöskirjan julkaisemisen jälkeenkin niin ollaan nyt jatkettu oikeastaan näitä kaikkia samoja teemoja, niin edelleen tutkitaan täällä. Esimerkiksi näihin kirjanpainajatuhoihin liittyen niin koitetaan kehittää vielä sellaisia systeemejä, jotka vois vielä aikaisemmin tunnistaa niitä alkavia tuhoja ja myös ehkä erotella joistain muista tuhon aiheuttajista. Ja toisaalta sitten olisi tärkeää saada sellaista valtakunnan tason tai jonkun aluetason kartoituksia aikaiseksi, niin on esimerkiksi tällaisiin satelliittiaineistoihin yhdistämisiä mietitty. Joo, tämä Maanmittauslaitoksen paikkatietekeskus ja tämä oma ryhmä, jota tosiaan toi Honkavarainen Eija johtaa, Spektrofotogrammetria Drone Finland. Niin täällä meidän tutkimusryhmässä on ollut tosi hyvä tehdä tätä tutkimusta. Täällä on tosi hyvät puitteet. Meillä on aina ollut erittäin hyvin kaikkia resursseja saatavilla. On ollut noita droneja, on ollut uusia sensoreita, jotka on mahdollistaneet tämän tutkimuksen tekemisen. Ja tässä tuli sellainen ihan hieno uutinen muutama viikko sitten. Toi Suomen Akatemia vertaili näitä erilaisia tutkimusaloja Suomessa ja tämä drone ja
kaukokartoitustutkimus niin kuin rankattiin Suomessa, olikohan se 4. parhaimmaksi niin kuin tutkimusalueeksi Suomessa. Ja tämä meidän maanpuolustustieteen paikkatieteellinen keskus on niin kuin ollut siinä Suomessa ihan johtavassa roolissa.